Jos haluat jäädä odottamaan, paina numero 2. En ymmärrä, miksi puhelinmyyjiksi palkataan henkilöitä, keillä on monotoniset äänensävyt ja joista selkeästi kuulee, ettei heitä kiinnosta pätkääkään asiakkaan tarpeet. Esimerkiksi vaikka sähköyhtiön tai perintätoimistoon tai verotoimistoon. Niin sit siellä on, siellä on hirveät jonot. Siis kun sä olet numerolla 87, sä odottelet siinä ja sä kuuntelet sitä väsynyttä. Se musiikki. Richard Kledermanin pianoa, joka tulee vähän liian kovalle, että se vähän särkee sun korvaa siinä. Ja miksi se aina kuulostaa siltä, ihan kuin joku olisi puhelimella nauhoittanut sen radiosta. Se laatu on niin huono. No niin kuin se on. Ja sit tulee, että jos haluat, että otamme sinun yhteyttä, paina numero 1. Muuten jää odottamaan. Sitten sieltä tulee. Jos haluat jäädä odottamaan, paina numero 2. Niin kuin se odottaminen on pelkästään niin kuin ärsyttää sua. Sitten kun joku vastaa, verovirasto. Esimerkiksi tänään juttelin ihmisen kanssa, joka tuntuu, että sillä niin kuin, en kaivannut empatiaa, mutta olisin kaivannut jonkunnäköistä intonaatiota. Se oli semmoinen, tiedätkö, tasainen sillä, joo, no sieltä tulee sähköposti tai tekstiviesti. Niin kumpi sieltä tulee tekstiviesti? Jompikumpi tai molemmat. Tiedätkö, että se oli semmoinen tosi monotoninen. Joo, semmoinen, kyllä. että kiinnostaako sua yhtään vastata mulle näihin kysymyksiin? Niin, kun kaikki vastaat, en tiedä mitään, niin siitä ei saa mitään irti. Ja. Mä oon miettinyt, että onko siinä se, että Heiltä on viety sielu. Heiltä on viety sielu sen, niin kuin tiedät sen ammatin Se on mukana. siellä pukukaapissa. Nimenomaan. Radio. Täynnä ääntä.